Hirvi. Hampaaton läski on syömässä täällä Argentina liver spread. Eli maksalevitettä. Ja näitähän saa tuolta Asian Food Marketista, jos kiinnostaa. Tuoksu on ihan miellyttävä. Maksamainen, maksamakkaramainen. Otetaanpas sieltä palanen ja ruvetaanpas maistamahan. Oikein miellyttävän makuinen. Aika suolassa tämä kyllä on, mutta maku on oikein hyvä. Tämä voisi olla hyvä vaikka Arjalan piirakan päällä. Minkähän eukan maksaa tämä on? Tässä on niinku ainakin porsaanlihaa käytetty. Kyllä on niin perkuleen pientä tekstiä. No, porsassa siellä nyt ainakin sitten on. Ja makraahan kannattaa syödä, jos on huonot veriarvot, eli nämä homoglobiiniarvot. Sitä saa lukuja nousemaan. Syödään nyt koko purnukka. Minä olen aina ollut maksan ystävä. No, sinne meni. No, arvonaksi tälle niin 4/5. Oikein mukava makupala oli. Mutta jotta ruoka ei olisi liian herveristä, niin otetaan vähän niin punaista maitoa. Tekipäs se höpyä. Noin, mukavat päivät. Se on Mortonkin.